No niin. Joo, huomenta tai aamupäivää kaikille minunkin puolesta. Ja iso kiitos kaikista mukavista sanoista illalla. Että oli myös kiva kohdata. Ja vähän sama kuin tämä Mikkeli mielensä pahoittaja, niin on todella upeaa saada olla ihmisten kanssa, jotka haluaa hyvää toisille ihmisille. Ja teille sanoin siitä, että silloin kun haluaa hyvää toiselle heidän itsensä takia, niin se on niin kuin edellytys sille, että yhteiskunta on olemassa. Että jos se ihmiset niin kuin rakastaa ja välitä ja huolehdi toisistaan, niin kaikki levähtää. Et sen takia kiitos vielä. Teillä on siellä kassissa, näitä on tasan 2 diaa tämän jälkeen, että niitä ei ole sen enempää. Ja kun Reetta Ikonen joku vuosi sitten tai kyseli, että mistä mä voisin tulla juttelemaan tänne, niin siinä keskustelussa kehkeytyi sitten ajatus, että voisi vähän jutella ja haastaa teitä pohtimaan niin kuin siitä, että minkälainen ymmärrys tai käsitys teillä yleensä on ihmisestä tai elämästä tai maailmasta. Koska mun olettamuksen mukaan se vaikuttaa sit siihen, että miten me kohdataan ja toimitaan sovittelussa. Ja nyt mä kerron, niin kuin taas eilenkin sanoin, niin kuin subjektiivisia ymmärryksiä. Et se ei tarkoita sitä, että kaikkien maailman ihmisten pitäisi ajatella samalla lailla. Ja se on itse asiassa ihan mahdoton ajatus. Mä en tiedä, näkyykö tämä sinne ylähyllylle asti. Mutta tässä mä yritän nyt selittää, että tässä on ulkoinen maailma ja sitten tämä rinkula tässä on sovittelu. Ja yksi tapa ajatella on sellainen, että tämän sovittelun tehtävänä on edistää sitä, että ihmisten elämä jatkuisi ja he pysyisivät subjekteina riidoista ja rikoksista huolimatta. Että eilen puhui semmoisella käsitteellä kuin toimijuuden tunto. Että yksi tapa ajatella, että meidän perustehtävä, missio, toiminta, ajatus sovittelussa on se, että niin syylliseksi epäilyt kuin uhritkin, niin he jatkaisivat elämäänsä ihan niin kuin, no mä käytän tätä subjekteina. Ja jopa ehkä jollain lailla rikkaampina, että he on itse olleet osallisena ja olleet niin kuin kohtaamassa ja ratkomassa. Että tämähän vaikuttaa siihen, miten me toimitaan. Eikö niin? Että me yritetään auttaa sillä tavalla, että he itse, että he eivät olisi niin kuin jotenkin sovittelun kohteena, niin kuin potilaina siellä, vaan ihan yhtä lailla kuin me. Toinen, mikä vaikuttaa tähän, miten me toimitaan, niin on sitten ehkä just tämä, mä nyt käytän sanaa ihmiskäsitys. Että riippuen vähän meidän, että minkälainen ihmiskäsitys meillä on, niin se näkyy siinä, miten me sitten kohdataan ja toimitaan. Okei, ja nyt mä näytän yhden 2,5 minuutin semmoisen trailerin. Ja se löytyy YouTubestakin teille. Niin siinä näkyy dialoginen ihmiskäsitys. Että nyt sen voisi panna pyöriä sieltä. Babies this young are extremely responsive to the emotions and the reactivity and the social interaction that they get from the world around them. This is something that we started studying 30, 40 years ago when people didn't think that infants could engage in social interaction. In this still face experiment, what the mother did was she sits down and she's playing with her baby who's about a year of age. I'm like a girl. Oh. And she gives a greeting to the baby. The baby gives a greeting back to her. Yeah. This baby starts pointing at different places in the world, and the mother's trying to engage her and play with her. They're working to coordinate their emotions and their intentions, what they want to do in the world. And that's really what the baby is used to. And then we,
ask the mother to not respond to the baby. The baby very quickly picks up on this, and then she uses all of her abilities to try and get the mother back. She smiles at the mother. She points because she's used to the mother looking where she points. Yeah. The baby puts both hands up in front of her and says, "What's happening here?" She makes that screechy sound at the mother, like, "Come on, why aren't we doing this?" Even in this 2 minutes, when they don't get the normal reaction, they react with negative emotions, they turn away, they feel the stress of it, they actually may lose control of their posture because of the stress that they're experiencing. Okay. I'm here. And what are you doing? Oh, yes. Oh, good. It's a little like the good, the bad, and the ugly. The good is that normal stuff that goes on, that we all do with our kids. The bad is when something bad happens, but the infant can overcome it. After all, when you stop the still face, the mother and the baby start to play again. The ugly is when you don't give the child any chance to get back to the good. There's no reparation, and they're stuck in that really ugly situation. Siis mä olen peruskoulutukseltani sosiaalityöntekijä ja sitten tämmöinen lastenpsykoterapeutti ja perheterapeutti, niin mun maailmankuva ja ihmiskäsitys tulee paljon silleen, kun on katsonut. Mä oon joskus tehnyt semmoisia vauva-observaatioitakin, niin seurannut vastasyntyneen lapsen elämää ja niin edelleen. Ja nyt pitää tätä diaa. Ne nyt on siellä teille. Onko tämä vain jostain nuolesta? Niin yksi tapa on ajatella silleen, kattokaas mitä tapahtuu. Niin mitä ihmiset tekee? Niin ihmiset tekee sellaista, että ne vastaa. Eikö niin? Ja tämä on jotain sellaista, että kaikki elävä luonto, eläimet ja puut ja ihmiset tekee. Me vastataan koko ajan. Kun mä teen näin, niin te ette voi olla niin kuin vastaamatta. Ihminen vastaa nukkuessaakin. Mä otan happea, että veri kiertää. Tämä on dialogia. Tulee valo silmiin, niin mun pupillit pienenee. Ihan niin kuin puut heiluu tuulessa. Ja jos tulee vettä, niin se toimii eri lailla kuin ei tule vettä. Tai koira tohtaa toisen. Et mä muistuttaisin sellaisesta, että meillä on vähän länsimaissa alkanut tulla semmoinen aika mekaaninen käsitys, että ihminen jotenkin reagoisi, prosessoisi ja toimisi jotenkin jonkun niin kuin kaavan mukaisesti. Tiedättekö te, miten suru menee ja kriisit menee ja miten ihminen pelästyy ja sillä tavalla. Niin mulla on semmoinen oletus, että ihmiset on hyvin kummallisia. Kattokaa nyt toisiaan. Että semmoinen kulttuuriantropologi kuin Gregory Bateson, joka on ollut yksi mun oppi-isäni, niin hän otti käyttöön tämmöiset sanat, että meidän pitää muistaa, että me ollaan living things. Me ollaan eläviä olentoja, niin kuin solut ja niin edelleen. Me ollaan ärsykkeisiä. Toinen oppi-isäni, norjalainen sosiaalipsykiatrian professori Tom Andersen, niin hän vuosi kuoli jo 10 vuotta sitten, niin hän näytti kansainvälisillä seminaareilla monasti sellaista mustavalkoista kaitafilmikameran otosta, missä kätilö auttaa lapsen maailmaan, katkaisee napanuoran ensimmäisen kerran,
nostaa lapsen pystyyn ihan tälleen klassisesti ja taputtaa selkää. Ja sitten se alkaa olla se lapsi parkumaan. Sitten kätilö ojentaa sen lapsen isän käsiin. Isot kädet sillä isällä. Ja mun oletus on se, että kun se astuu pari askelta, niin sitten se laskee sen lapsen lämpimään veteen. Niin sitten se lapsi lopettaa huutamisen. Ja sitten näyttää siltä jopa, että ne hymyilee, vaikka todennäköisesti se nollavuotias ei edes näe vielä mitään. Nyt Omi sanoi, että tästä on elämästä kysymys. Elämässä kysymys, että me vastataan toistemme huutoihin. Että jos ei ihmiset saa vastausta, niin se on aika kamalaa. Ja nyt erityisesti, jos on tapahtunut jotain, joka on tuottanut päävaivaa tai sattunut tai pannut miettimään tai pelottamaan, niin kyllähän se on äärimmäisen keskeistä, että me kuullaan ja vastataan sitä, mitä tapahtuu. Mä kerron lisää esimerkkejä. Poikani Otto, nykyään 16, mutta kun hän oli 7-vuotias, niin me illalla juteltiin sitten, pitkä tarina, mutta lyhyt versio, että se illalla mä puhun hänelle sellaista, kun mun isä aina sanoi mulle, että älä ne rupee spiidaa siinä. Siis niin kuin itkee. Sitten mä otin isältäni mallia, paljon miten olla isä ja sitten paljon mallia, miten ei olla isä. Niin mä sanoin Otolle illalla kerran, että niin, että saa sitä itkeäkin. Sitten se oli vähän, että 7-vuotias. Niin, että saa itkeä, jos vaikka sattuu. Niin sitten Otto sanoo kuuluisat sanansa, jotka on meidän firman kotisivuilla. Heti tulee vastaan, että en minä siksi itke, että sattuu. Minä itken siksi, että joku kuulisi ja auttaisi mua. Niin tätä mä yritän tuolla lasten ja nuorten psykiatriassa perheneuvoloissa, että riippumatta siitä, miksi joku nuori oireilee, niin kenen se pitäisi kuulla tai nähdä ja miten vastata. Okei. Okay. Mä yritän koko ajan selittää, että koittakaa pysyä elävinä sovittelijoina. Että se on niin kuin se lähtökohta. Että yksi tapa siis ajatella, että dialogin ulkopuolella on kuolema. Että ihmiset täällä on elossa eikä dinosaurukset. Että me ollaan jotenkin osattu vastata luontoon ja elämään. Toivottavasti Trumpikin tämän tajuu. Että kohta on kiire. Siis oikeasti. Että jos ei me mielekkäällä tavalla vastata, niin sitten tulee kuolema. Että no. Vähän politiikkaa. Semmoinen psykologi eli kans kuin John Sotter, emeritusprofessori, ja hän on psykologi, niin hän kuvasi ihmisenä olemista sillä tavalla, että minun psykologinen ainutkertaisuus, se, että miksi minä olen tämmöinen, niin se juontaa siitä, miten mä olen ollut suhteessa muihin ihmisiin ja elämään. Siis ihan niin kuin puu ei itse määrittele omaa rakennettaa, vaan se liittyy siihen, että miten se on ollut suhteessa muihin perään, maaperään, ilmaa ja ravinteisiin. Ja onko ollut myrskyjä. Saanko tästä tolkkua? Että tämä dialoginen ihmiskäsitys, sitä puhutaan nykyään intersubjektiivisuudesta tai relationaalisuudesta. Että ihminen määrittyy aina suhteissa. Että ei ole olemassa semmoista niin kuin erillistä minää, vaan riippuu siitä, missä mä oon ja kenen kanssa ja niin edelleen. Että tässä porukassa mä oon aika pitkä. Mutta jos mä olisin päässyt NBA:hin pelaa korista, niin mä olisin aika pätkä. Ja niin edelleen. On naisia kuin on miehiä ja päinvastoin. Saakohan tästä tolkkuun tästä mun jutusta? Kirjallisuustieteilijä Mihail Bakhtin, hän tutki Dostojevskin kirjallisuutta, niin hän määrittelee musta kaikkein parhaiten ihmisen. Hän sanoi, että keskeistä ihmisenä olemisessa on määrittelemättömyys. Että ei meitä voi määritellä. Elämä muokkaa koko ajan. Sama ihminenkin jollain lailla vähän niin kuin muuttuu.
Ja nyt jos me ajatellaan ihmisten hyvinvointia, mielenterveyttä, toimijuutta, subjektiutta, osallisuutta, niin se on perustavanlaatuisesti sidoksissa itselle rakkaisiin ja tärkeisiin ihmisiin. Että jos Otolle tapahtuu tänään jotain, niin voi olla, että mä pari viikkoa menen töihin. Eikö niin? Että me länsimaissa vähän liikaa niin kuin funtsitaan silleen, että löydä itsesi. Mä ehkä kuulusin sitten tuonne itään tai jonnekin etelään. Että yksi tapa ajatella on se, että sulla on silloin hyvä, kun sulla on hyvä suhde muihin ihmisiin ja elämään ja ympäristöön. Niin siinä on sun paikka. Että ei sitä niin kuin tarvitse etsiä täältä. Ja nyt te sovittelijoina tai me kaikki, niin meillä on mahdollisuus vaikuttaa tähän. Että ihmiset pääsee niin kuin parempiin suhteisiin siihen, mitä on tapahtunut ja mitä siitä seuraa ja ketkä on ollut siinä mukana. Puhumattakaan, että heidän läheisensä, niin kuin se eilen se Tim Chapman korosti. Okei. Että en siis pidä tämmöisestä mekaanisesta jutskasta, että me ollaan aika kokonaisia. Että meillä on tullut vähän tämmöinen, että nämä porukat korjaa masennusta, nämä hoitaa raha-asiat ja tiedätte, että täällä hoidetaan päihteet ja täällä rikokset. Että autojahan korjataan silleen, että otetaan joku osa irti ja sitten laitetaan niin kuin ehjä osa paikalle. Saanko tästä siis? Niin ei mun mielestä, se tuli takaisinkin. All right. Niin siis ihmisten elämä on semmoinen hyvin kompleksinen, monimutkainen systeemi. Esimerkiksi aina ei ole niin kuin asiakkaat paikalla, kun mä käyn työnohjaamassa jossain. Ja sitten jossain ne alkaa esimerkiksi puhua, että jaksaakohan tämä äiti olla äiti, vaikka jossain lastensuojelussa tai perheneuvolla. Ne käy vähän tämmöisiä keskusteluja. No sitten mua kiinnostaa aina se, että miten te tutkitte sitä. Että mistä kaikesta se semmoinen jaksaminen tulee. Että olette sitten selvittänyt, että onko raha-asiat kunnossa, onko hyviä ystäviä, nautinnollista seksiä. Mikä kaikki vaikuttaa siihen, että jaksaa olla äiti. Osaamme selittää, että tämä on, niin kuin, tämä on hyvin monimutkainen tämä ihmisenä oleminen. Kattokaas tänne taas. Nyt mä kiusaan sua. Kun tekee näin, niin ei tiedä, mitä teistä tapahtuu. Kun tekee uudestaan näin, niin ei tiedä, mitä tapahtuu. Mutta kun konetta kun näpäyttää, niin se prosessoi samalla tavalla. Eikö niin? Riippumatta kuka painaa. Niin sen takia pitäisi elää sitä, mitä siinä hetkessä tapahtuu, ja olla ärsykkeinen. Ja teille puhui siitä, että ei kannata lukea niin kuin rivien välistä. Ja sitten riippuen missä me ollaan, mä oon tuossa neloskohdassa jo, niin ihminen ajattelee ja tuntee ja toimii eri lailla. Esimerkiksi monet ihmiset on työpaikallaan fiksumpia kuin kotona. Tämmöisessä koulutuksessa voi taputtaa toista ihmistä päähän. Mutta jos oltaisiin linja-autossa ja sitten... Eikö niin? Ne ei tiedä yhtään, mitä tapahtuisi. Et ihmisen ajatukset ja tunteet eivät ole siis vain sisäsyntyisiä. Riippuu, olette sitten kirkossa ja olette sitten hautajaisissa vai häissä. Niin syntyy erilaisia ajatuksia ja tunteita. Ja toimitaan eri lailla. Että tämä kannattaa ymmärtää. Ja sovitteluhan on niin kuin oma kontekstinsa. Tai mä olen tavannut monta äitiä tai isää, jotka saattavat moittia lastaa, vaikka hän on paikalla. Ehkä todistaakseen, että vika ei ole vain minussa, vaan on hankala lapsi. Tai jotenkin erityinen lapsi.
Sitten kun heiltä kysyy, että nyt kun sä puhut näin, niin miten sä juttelet parhaalle ystävällesi? Niin monet äidit ja isät on alkanut itkeä, no silloin mä aina moitin itseäni. Eikö niin? Että ihmiset puhuukin eri lailla. Ja nyt kun ihmiset tulee sovitteluun, niin jotkut saattaa kuvata jotain juttua traagisemmin kuin itse asiassa elävät. Jotkut saattaa vähätellä, eikö niin? Ja niin edelleen. Eikä siinä ole mitään siis väärää tai pahaa. Mutta meidän on hyvä vähän niin kuin miettiä näitä, kun me pohditaan tätä. Et ihminen on tämmöinen, tämä Tim Chapman viittasi eilen Michael White-nimiseen australialaiseen, jonka mä tunsin ihan hyvin. Ja Michael White sanoi aikoinaan, että me ollaan tämmöinen homo rhetoric, sen lisäksi, että me ollaan homo sapiens. Et me koostutaan sellaisista äänistä, semmoisista suhdekokemuksista, jotka on jotenkin jättänyt meihin jälkensä. Ja niihin on hyvä, tämä Helle viittasi siihen, että pitäisi tutustua omiin ennakkoluuloihin ja käsityksiin. Että ei niissäkään mitään pahaa ole. Ja sitten kiinnostuu toisista ihmisistä. Että ihmiset elää vähän eri elämää. Kerran tuli yksi pariskunta vastaanotolle ja se mies rupesi papattaa jo niin kuin kynnyksellä. Sitten se varmaan 20 minuuttia, ja kyllä mä jaksan 20 minuuttia ihmistä kuunnella. Sitten se huokas ja sanoi, että nyt mä oon kertonut, missä parisuhteessa mä elän, nyt on sun vuoro. Siis fiksu kaveri, se oli ymmärtänyt, että ne on eri parisuhteessa. No totta kai meillä on niin kuin universaalia samankaltaisuutta, me ollaan esimerkiksi suomalaisia, niin me synnytään tähän kulttuuriin. Tähän sosiaaliseen, missä me omaksutaan tämän suomalaisen kulttuurin ja jutut ja tämmöiset. Että siis yhteiskuntahan määrittelee, mikä on normaali ja mikä on väärin. Eikö niin? Eduskunta säätää lait. Että ei ne tule tyhjästä. Eikö niin? Että homous ei ole enää sairaus niin kuin se oli 30 vuotta sitten. Ugandassa on, ja siellä hirtetään vielä. Että riippuu vähän silleen. Tai jos sä mietit itsees niin kuin suomalaisena niin miehenä tai naisena tai vanhempana, niin kuinka paljon siihen vaikuttaa se, että me ollaan Suomessa 2019? Jos sä mietit itsees miehenä tai vanhempana tai naisena, tai, niin kuinka paljon se on kiinni siitä? Tai jos oltaisiin 1919 Suomessa tai Indonesiassa nyt, niin kuinka paljon se vaikuttaa ihmisen kokemiseen? Okei. Eli erilaisia ongelmia ja oireita, vaikeuksia, niin mun mielestä ei kannata sijoittaa ihmisen sisään. Niin kuin meidän kulttuurissa monasti tehdään. Se on semmoinen mekaaninen käsitys just, että korjataan se laite. Että mä tapaan paljon perheitä, joissa ollaan vähän tällaisia, että voisitte sitten korjata tämän meidän lapsen. Ne tuo niin kuin huoltoon. Ja se on aika surullista. Että me voidaan niin kuin olla ihmisille avuksi niin kuin kokonaisina. Ja tämmöinen holistinen ihmiskäsitys, niin se tietyllä tavalla mun mielestä johtaa siihen, että kun mä näen sut, niin mä ymmärrän sua niin kuin tässä tilanteessa. Eikö niin? Että sä oot aina paljon isompi kuin tarinat susta. Että itse asiassa tämmöinen holistinen ihmiskäsitys, niin se johtaa siihen, että mä en koskaan voi ymmärtää toista kokonaisena. Nyt tulee aamupäivän viisaus. Sovittelun eettiseksi lähtökohdaksi tulisi ottaa väärinymmärrys. Ette te koskaan ymmärrä ihmisiä. Et me ollaan menty täällä empatia-sympatia-käsitteellä vähän höppänään suuntaan. Et se myötätunto tulee siitä, että mä tajun, että mä en ole sinä. Nyt mulla on moni
No mä käytän nyt äidit yleensä, niin on sanonut, että kukaan ei tajua, mitä mä oon kokenut. Ja sitten kun mä toistan, kun mä teen dialogia, niin että kukaan ei ole tajunnut, mitä sä oot kokenut. Mä uskon. Että kun voi olla, että kukaan ei tule koskaan tajua. Niin sitten äidit sanoo mulle, no sä oot ensimmäinen, joka ymmärrät. Niin. Saaks tästä tolkkuu siis? Että me ollaan niin kuin eri ihmisiä. Semmoinen Martin Buber-niminen filosofi, niin hän kirjoitti semmoisen kirjan Minä ja sinä. Että me ollaan oikeasti eri ihmisiä. Okei. Okay. Ja se on mielenkiintoista tutustua. Toivon, että tämä harrastus tai toiminta niin kuin rikastuttaa. Mä oon tavannut satoja ihmisiä työkseni, joka päivä työssäni tapaa. Ja mä oon oppinut elämästä paljon. Se on hyvin kummallista. Että ihmiset ei elä niin kuin by the book. Että se on huiputusta. Että mulla on tämmöistä practice-based evidenssiä. Että mitä niin kuin oikeasti tapahtuu. Että kaikki ei mene niin kuin alttarilla sovitaan. Tai kirjassa lukee. No joo. No tietysti tähän, sit jos me ollaan erillisiä ihmisiä, niin siitä seuraa semmoinen niin kuin traagisempi puoli mun mielestä. Että aika ajoin me jäädään yksin. Et lapsille ja nuorille mä opetan sitä jossain murrosiässä, että joko sä oot tajunnut, että aikuiset ei aina tajua. Mä sanon, että se on tärkeä taito elämässä. Okei. No niin, nyt elävät olennot vois jutella vähän aikaa jostain. Olkaa hyvä. Olisi tietysti hirveän mielenkiintoista kuulla kaikilta, mitä te keskustelitte, mutta nyt tämä tila ja aika ei ehkä anna ihan siihen mahdollisuutta. Katsotaan, jos loppuun jätetään vähän aikaa. Ja se, miksi minusta on tärkeää, että ihmiset saa keskustella toistensa kanssa, koska silloin he tekevät elämästä sellaista. Et silloin kun mä menen täältä suoraan koripallomatsiin, niin kaverit tekee siinä pelatessa koripalloa. Eikö niin? Kun te keskustelette, niin te teette elämästä sellaista. Et kun te sovittelijoina puhutte vaikka jostain K-kauppiaasta, niin te ette pelkästään kuvaa häntä, vaan te teette hänestä sellaista. Saaks tässä tolkkua? Ja sen takia minusta olisi hirveän tärkeää kiinnostua, että minkälaista todellisuuskäsitystä tai elämää ihmiset itse elävät. Koska ne ei elä välttämättä samalla lailla. Että tämä Helle sanoi siitä, että jokaisella on vähän omat lasit. Niin musta se on hyvin näin. Että jos joku ihminen esimerkiksi juo liikaa viinaa, niin joku biologiaan erikoistunut lääkäri sanoi, että se on alkoholismi. Se on tämmöinen niin kuin kemiallinen riippuvuus. Psykologi voi sanoa, että se on tämmöinen defenssi maailman tuskaa ja julmuutta kohtaan. Eikö niin, että ei kestä selvinpäin? Eduskunta sanoi, että se johtuu veron määrästä. Itse mä olen huomannut, että monasti se liittyy pettymykseen rakkaudessa. Että on jäänyt jotain vaille tai jätetty tai ei ole osannut itse tai jotain tällaista. Tätä nimitetään tieteen teoriassa metodologiseksi instrumentalismiksi. Että riippuu ihmisestä, miten se katselee maailmaa. Että ihmiset havaitseekin maailmaa helposti sillä tavalla, että se sopii omaan käsitykseen maailmasta. Eikä siinä ole mitään pahaa. Että jostainhan se on niin kuin tullut meille se, että näistä suhteista ja sillä tavalla. Mutta sitten kun ollaan sovittelijoita, niin tulee mieleen Charlie Chaplin. Hän on kirjoittanut sillä tavalla, että
että peili on mun paras ystävä. Että peili on mun paras ystävä, että aina kun mä itken, niin se ei koskaan naura. Niin sellaisella taas niin kuin tietyllä tavalla myönteisesti tosissaan sitten myös kuuntelee ja vastaa ihmisiin. Eikä vaan innostu myymään omaa todellisuuskäsitystä tai ymmärrystä. Niin tämä homma pysyy niin kuin kiinnostavana. Ja sitten te vastaatte heille. Että se monasti auttaa. Kuullaan ja vastataan, riippumatta sitten aina siitä lopputulemastakaan. No niin, pitääkö taas painaa nappia. Onneksi nämä toimii samalla lailla. Okei. Siis elämä on vähän tämmöinen, siis elämä on enemmän musiikkia tai taidetta kuin psykologiaa tai psykoterapiaa. Suhtaudun kriittisesti meikäläisen alan ihmisten kirjoittamiin kirjoihin. Siis elokuvista ja teatterista ja kirjoista, niin on paljon enemmän elämänmakuista. Teatte sitä, että sä oot lukenut jotain dekkaria 13 lukua. Ja näyttää selkeästi siltä, että hovimestari on murhaaja. Mutta luvussa 14 kaikki muut. Niin elämä on tämmöistä. Jännittävää. Kaiken tieteen ja taiteen keskiössä tulisi olla tämmöinen salaperäisyyden tunne. Että mitenköhän nämä ihmiset kohtaa ja juttelee siitä väkivallasta. Eikö niin? Ja miten mä siihen sitten vastaan ja heijastelen, niin kuin luonnossa puut. Eikö niin? Seuraan sitä. Niin sitten se sujuu. Ihan niin kuin se pieni lapsi. Lapsi huutaa äitiä niin kauan kuin se äiti katsoo. Eikö niin? Dostojevski, jota tämä Bahtin tutki, niin hänkin joskus pohti niin kuin lapsuutta. Fyodor Dostojevski. Sanotaan siihen väliin, että Bahtin luki vaikka Karamazovin veljeksiä, mitä Dostojevski oli kirjoittanut, niin se dialogi on kuulemma niin elävää, että Mihail Bahtin kirjoittaa, että näyttää siltä, että Karamazovin veljekset tietävät elämästään ja toisistaan enemmän kuin kirjoittaja itse. Niin Dostojevski vaan sanoi sitä, että ei lapset niinkään tarvitse kasvatusta, vaan hyviä muistoja. Ja mitä me muistetaan? Niin me muistetaan sitä, että jotain on tapahtunut. Ja jossain ollaan oltu ja ketä siellä on oltu tai mitä siellä on sanottu tai tehty. Että ei ihmiset muista toisten ajatuksia tai tunteita. Eikö niin? Me muistetaan sitä havaittavissa olevaa maailmaa. Että isä sanoi silloin sitilleen tai teki aina tämmöistä ja niin edelleen. Et sen takia pitää seurata tätä ulkoista, mitä oikeasti tapahtuu. Ja jos emme sitä seurata, niin me rikotaan elämää. Et mulla on aika vankka semmoinen uskomus, että suurimmat ristiriidat ja ongelmat elämässä syntyy siitä harhasta, että me seurataan enemmän sitä, mikä on kirjassa, kuin sitä, mitä oikeasti tapahtuu. Että ne ei aina korreloi. Että kartta ei aina olekaan maasto, miten se sanotaan. Että pitäisi enemmän sitä seurata. No joo. Mutta onneksi kaikki tämä ymmärrys ja tieto, mitä ihmiset on itse tuottanut siis. Siis tämä tieto rikoksista tai motivaatiosta tai mistä tahansa, nehän on kaikki ihmisten tuottamaa ymmärrystä. Muistattehan tämän, että Wikipediaa joku kirjoittaa. Tutkijan kaikki lausumat ovat hänen omiaan.
eikö niin? Ja tieto muuttuu koko ajan. Ymmärrys muuttuu. Nyt mä ymmärrän vähän, miten mun lapsuus meni. Ja niin edelleen. Ja isossakin kuvassa. Nykyään on ADHD. Silloin kun me Malin kanssa aloitettiin, niin oli MPD. Eikö ollut? Enää ei ole MPDtä. Eikö se ole hauskaa? Koko aika keksitään uusia juttuja. No sitten tämä kutoskohta on aika tärkeä. Että jos semmoinen niin kuin mekaaninen käsitys on tosiaan, että korjataan jotenkin niin kuin ihmistä. Se on hirveän vaikeaa, siis jos te sijoitatte ongelman ihmisen sisään, niin sitten pitää muuttaa sitä ihmistä. En ole saanut ihmisiä muuttumaan. Ja jos, niin siitä seuraa usein väkivaltaa. Siis semmoisen tietämisen ja oikeassa olemisen varjolla koko aika tapetaan ihmisiä. Vääräuskoisia ja niin edelleen. Niin miten sovittelu oikeasti säilyttäisi sen, että ihmiset saisi olla vähän semmoisia kuin he ovat. Eikö niin? Ja se olisi niin kuin vapaaehtoista, eikä niin kuin puristeta ratkaisua tai sillä tavalla. Se subjektius katoaa. Niin. Elävissä olennoissa kaikki muutos, kasvu ja kehitys tapahtuu elävistä soluista. Koneissa korjataan rikkinäistä. Et jos on joku kasvi, niin voihan se olla, että joistakin pitää sitten nyppiä kuolleita lehtiä. Mutta jos te haluatte, että se kasvi kasvaa ja kehittyy, niin sen elävä solukko tarvitsee ravinnetta. Jos ihminen halvaantuu ja toinen puoli aivosoluista lakkaa toimimasta, ei niitä saa enää kuntoa, vaan me ruvetaan treenaamaan sitä toista puolta. Saanko tässä tolkku? Se kasvaa. Living things, me kasvataan siitä, mitä meillä on. Ja tämä on tämmöinen niin kuin dialoginen tapa ajatella, että meidän pitäisi liittyä ihmisissä jotenkin siihen toimivaan. Eikö niin? Eikä vaan hoitaa ja korjata ongelmaa tai vääryyttä. Eilen tuolla juhlissa oli entinen Mikkelin läänivankilajohtaja Paavo Ruotsalainen, jonka kanssa opin tuntemaan silloin, kun asuin täällä Mikkelissä. Ja ihan hyvinkin. Ja kerran yhdessä illaistujaisissa niin Paavo rupesi vankilajohtajana pohtimaan. Joku siinä kysyi, että no mikä se auttaa sitten, kun joku on tehnyt pahaa toiselle. Niin Paavo sanoi, että no sen ihmisen pitäisi saada jotain hyvää. Eikö niin? Mä olin itse työnohjaajana Helsingissä. Helsinki missiolla toimii tämmöinen Akredi-niminen niin kuin toimintamuoto, jossa oli Olava Sydänmaan lakka ja Pette Salakka. Ja, niin mä olin heillä työnohjaaja, kun he aloitti. Ne kävi hakemaan vankiloista ja muualta tämmöisiä kavereita, jotka niin kuin tekee väkivaltarikoksia vähän niin kuin työkseen. Siis ne kerää huumevelkoja ja hyppii jonkun naamalla ja niin edelleen. Ne alettiin tehdä, sitä on nyt tehty useampi vuosi ja siellä on Martti Ahtisaari suojelijana ja kaikkea tämmöistä. Ja mä sain seurata sitä. Niin sitten kaverit rupesivat miettimään muun kanssa, että miten ne saisi jotenkin niin kuin eläväksi näitä ihmisiä. Että pitäisi jäädä joku jälki, että se homma niin kuin muuttuisi heillä. Että missään nimessä niin kuin pakottaminen ei auta. No sitten me kekattiin, että ne alkoi pyytää niiden läheisiä mukaan. Että kun äiti on samassa huoneessa tai lapsi, ihminen alkaa elää eri lailla. Eikö niin? Ja sitten puhutaan hänen väkivallastaan. Se tulee niin kuin eläväksi se juttu. Että ei voi pakottaa. Että pitää etsiä jotenkin semmoista. Ja sitten tämmöisellä muutoksella, että ihmisten elämä jatkuu ja ne sopii, niin sille ei ole semmoista niin kuin ennalta määrättyä luonnetta. Että se menisi jonkun kaavan mukaan.
Et sovittelu saa siinäkin mielessä olla niin kuin aika niin kuin luova juttu. Et se on aika yllätyksellistä. Mulla oli Mikkelissä aikoinaan pari semmoista ryhmää. Mä tein vapaaehtoishommaa ihmisille, joilla oli diagnosoitu vakava masennus. Ja sitten kun niillä alkoi mennä paremmin, ne on hyvin mielenkiintoisia ne tarinat. Että mikä kaikki auttoi siinä. Että tilanne muuttui. Et hirveän harma sanoa, että masennus poistui tai hoitui. Vaan alkoi tapahtua jotain muuta elämässä. Toissa viikolla tuli iso kansainvälinen tutkimus, aika iso tutkimus, ainakin Yleisradio sitä uutisoi tästä näin, että mikä kaikkein eniten auttaa lapsia, kun on tapahtunut jotain kriisiä tai katastrofia. Niin se, että pääsee mahdollisimman pian takaisin kouluun. Eikö niin? Että joku elämä jatkuu. Niin elävät olennot on siis tällaisia, että muutos tapahtuu elävästä, ei korjaamalla kuollutta tai poistamaan, ratkomalla sitä. Tai näin mä ajattelen, että tähän dialogiseen ihmiskäsitykseen kuuluu. No sitten tämä seiska. Kulttuuriantropologi Gregory Peiteson, jonka mainitsin jo alkuun, niin hän vuonna 1973 kirjoitti semmoisesta, että näyttää siltä, että länsimaissa on syntynyt tämmöinen hybris. Hän käyttää tämmöistä antiikin kreikan sanaa, että toisen elävään olentoon voisi yksisuuntaisesti vaikuttaa ja saada jopa jotain tiettyä aikaiseksi. Et nyt yritetään saada, että se tajuaa tämän. Nyt yritetään se saada toimimaan tällä tavalla. Niin mä en oikein usko sitä. Et sä saa edes koiraa tottelee yksisuuntaisesti. Sun pitää tehdä kimpassa. Tai sano vastasyntyneelle, ketkä on imettänyt, että no tuus tänne ja rupee dokaa. Et sekin pitää tehdä kimpassa. Eiks niin? Ja se pitää olla koko aika elossa. Muuten se dialogia katkee. Että ihmisten pitää nähdä teistä, että jotenkin heijastelette koko aika sitä, mitä siinä tapahtuu, ilmeistä ja eleistä ja niin edelleen. Että meillä on vähän semmoinen, mä en tiedä kuka sen keksi, mutta siis me ollaan alettu puhua ehkä 30 vuotta sitten tai joskus tämmöisestä niin kuin, että elämänhallinnasta. Tietysti sitäkin pitäisi miettiä, että mitä sillä hallinnalla tarkoitetaan, mutta mun mielestä se on niin kuin huijausta. Ole oman elämäsi sankari. Moittimatta kirjoittajaa millään lailla tai ketään siis. Mutta siis tämmöistä niin kuin elämänhallintakursseja. Siis toiset ihmiset sössii koko aika mun elämää. Tai tuntuu mukavalta, kun sä naurat. Että ei ihmiset elä vain omaa elämää. Kerran sanoin, mä oon tehnyt urheilun valmentajan kanssa. Kerran mä sanoin Hannu Aravirralle, jos tiedät, tämmöinen jääkiekko, maajoukkueen valmentajakin. Kun ne aina sanoo, että pelataan omaa peliä. Niin mä kysyin, että onko teillä toinen joukkue eri kaukalos vai? Että kai sitä nyt vähän pitää reagoida, mitä vastustajakin tekee. Että elämää kohdataan. Ja aika ajoin ihmiset jo niin kuin tulee sellaisiin tilanteisiin, että joku lyö. Ja silloin sulla ei ole niin kuin suhdetta siihen, niin sä tarvitset ehkä apua. Siis kaikille tulee jotain tragediaa elämässä. Tulee eroja tai lapsille jotain tai vanhempi kuolee ja sairastumisia ja niin edelleen. Niin vaikka noin kirjasta on lukenut, sit kun se tulee, niin se ongelma on ongelma, tai sitten se, että meillä ei ole suhdetta siihen ongelmaan tai konfliktiin. Niin te voitte auttaa sitä, että ihmisille tulee suhde. Että silloin kävi näin, mutta sitten mä menin sovitteluun, ja nyt mä uskallan taas mennä torille. Niin se ymmärrys ja kokemus muuttuu.
niin se on niin kuin äärimmäisen merkityksellistä. Te voitte auttaa sitä. Monasti myös aika tekee, mutta ei aina riitä aika ja niin edelleen. Okei. No sitten tämä viimeinen kohta. Eilen puhuin tästä, että pitää olla itse elävä. Että toisia eläviä olentoja pitää itse lähestyä hyvin elävänä. Että mä käytän tämmöistä, että jos toinen ihminen liikuttuu, niin sen pitää liikuttaa sinua. Ja nyt kun sä nyökkäät, niin tulee hyvä olo. Eiks niin? Niin sä vastaat mulle. Että se on äärimmäisen tärkeää. Eikä yrittää tavoitella jotain semmoista niin kuin ammatillista etäisyyttä. Vaan ihmisten kanssa pitää elää. Ihan niin kuin kasvien ja hevosten ja sateen ja niiden kanssa pitää elää. Ja sitten se toinen puoli. Ei pidä unohtaa, missä kontekstissa on. Että älkää ruvetko itkemään ennen kuin asiakkaanne. Ja kertomaan omista tragedioistanne. Eiks niin? Että voi hyvin, ihminen osaa olla silleen monessa äälessä, että voi kyyneleet tulla itselle ja samalla voi suusta tulla, että no nyt kun ollaan tässä sovittelussa, niin miten me jatkettaisiin? Tai mikä tässä auttaisi? Eiks niin? Että ihminen kykenee tämmöiseen, että pystyy olemaan, että nyt mä heilutan oikeaa kättä, kohta mä heilutan vasenta. Kun meillä on kieli kehittynyt, niin me voidaan reflektoida itseämme. Hevoset eivät kykene siihen. Taas tätä samaa kauraa. Okei. Okay. Mä katson kelloa, kun vanha Nokia teipattu. No tässä olisi nyt. Haluatte sitten jutella silleen niin kuin keskenään vai haluatte sitten esittää jotain kysymyksiä? Meillä on 7 minuuttia aikaa. Tai kommentteja tai... Miten te tykkäätte? Tämä on teitä varten. No niin. Minä ymmärrän tämä herkkä hetki. Se ei ole niin kuin kelloon mä sidottu. Mä en näe täältä oikein. Tuolla huitoo joku. Tarvitsetteko mikkiä? Nouse ylös vaikka ja puhu silleen, että se voi olla, että se kuuluu. Mitä? Tänään mä menen korismatsiin. No ja anteeksi. No me pidetään semmoisia koulutuksia. Lähinnä sosiaali- ja terveydenhuollon ammatti. Niissä mä pyörin. Tämä on aika harvinaista, että mä käyn. Tai no olin mä Islannissa puhumassa rakkaudesta. Se oli 1000 terapeuttia. Mutta ei mulla ole tiedossa mitään, että missä mä oon seuraavan kerran. Tai... Eikä ole sovittu tämmöisiä. Että ne on yleensä että joku tilaa. Joo, jäin pohtiin tämän. Kiitos. Yksi asia, mikä nousi mietteisiin, oli niin kuin sovittelun eettiset periaatteet. Että jotenkin ajattelen, että... Tuossa kirjoitinkin tuonne niistä siitä, että olisi tosi tärkeää avata semmoinen kunnon dialogi tästä aiheesta. Mm-hmm. Että mikä on se foorumi ja millä tavalla. Ja, mm-hmm. ja että jotenkin itse kaipaan sellaista tosi paljon. Okei. Okay. Tässä vielä. Tai nouskaa vaan ylös, toi valo oikeasti häikäisee. Tuolla taululla on, Pekka, sinulle vähän palautetta myös, jos haluat kurkistaa sinne päin. Ja ehkä kysymyksiä. Mistä löytyy äitilapsi? Se on tämmöinen... Siinä on jo vastaus. Toi... Joo, Still Face Experiment. Niitä on paljon siellä. Tämä on mun mielestä se paras, minkä mä näytin.
Mutta siis ajatelkaa, kuinka kamalaa se on, siis niin kuin tämä Mihail Bahtin kirjoittaa, tämä kirjallisuustieto, että kamalinta, mitä sanalle voi tapahtua, on se, että se ei saa toista sanaa. Niin sama ihmisen puheelle tai toiminnalle, että se ei saa vastausta. Että lapsi menee siis minuutissa menee sekaiseksi. Aikuiset alkaa kuulla ääniä tai näkee harhoja, jos ne erkaantuu elävästä dialogista. Siis oikeasti psykoottisuutta voidaan määritellä myös tällä tavalla. Ja sen takia on äärimmäisen tärkeää, että te, jotka olette niin kuin sovittelijoina, niin me haetaan niitä ihmisiä niin kuin dialogiin. Eikö niin? Et nyt mä olisin äärimmäisen kiinnostunut siitä, miten sä haluaisit aloittaa tämän tapaamisen. Haluatko palata, mitä tapahtui, vai haluatko puhua, mitä odotuksia sulla on? Tai mitä mun olisi hyvä tietää tai ymmärtää. Että he on subjekteja. Eiks niin? Niin se lähtee ehkä vähän eri lailla ja sitten siitä tulee semmoinen prosessi. Et mä en tykkää näistä, siis meillä on kaiken maailman prosessikaavioita nykyään ihmisten auttamiseen. Ne tulee metalliteollisuudesta tai metsäteollisuudesta. Että kun panee selloa netikkaa, niin sitten se reagoi jollain lailla. Ne ihmisistä tiedä. Kiitos. Voiko sitä tarkentaa sitä, kun oli tästä velan perijästä ja sitten sen parantamisesta, että otetaan mukaan lapsi, äiti tai vanhemmat, niin voiko sitä vähän tarkentaa, mitä sitten tapahtuu? Että jos otetaan tämmöinen lapsi mukaan, niin jääkö lapselle sitten tästä, kun ruvetaan puhumaan väkivallasta, niin jääkö lapselle sitten tämmöinen muistikuva tästä tapaamisesta sitten, että jos tämä velanperijä kokee siitä semmoista voimaantumista, mutta miten sitten tälle lapselle, että onko sille taas sitten semmoinen negatiivinen kokemus? Hyvä kysymys. Silloinhan pitää ymmärtää, että se konteksti on sellainen, että siinä on lapsi läsnä. Eikö niin? Ja se vaikuttaa varmasti silloin, miten ihmiset niin kuin toimii siinä. Eikö niin? Ja mä en ole ollut yhdessäkään sellaisessa tapaamisessa, ole itse ollut mukana. Et se idea oli se, että miten heihin jäisi niin kuin jotain emotionaalista jälkeä, siis joku herättäisi heitä. Ja pääsääntöisesti ne lapset ei kuole totuuteen. Ei, siis et ei. Että sitten pitää huolta sitten, että miten me keskustellaan, jos lapsia on paikalla. Ja silloin jonkun esimerkiksi, viimeksi oli tämmöinen, että äiti rupesi haukkumaan pojan isää. Poika oli paikalla. Se puhui hyvin rumasti eksästään. Niin mä oon sillä lailla elävä ihminen, että mä sanoin, että hetkinen, että anteeksi, että mä keskeytän. Mutta mä kovasti jäin miettimään, että miten sun poikas kokee tämän, mitä sä puhut. Sitten se oli, että niin, nyt mä oon sun puolella, että mä sanon vähän suorempaa, että jos sä jatkat tätä, niin voi olla, että sun poikas joku päivä kääntyy sua vastaan. Se poika nyökkäsi. Eikö niin? Siis että tämä on myös semmoista sovittelijan taitoa, että miten te osaatte niin kuin vähän ehkä rohkeamminkin joskus sanoa. Eikö niin? Tämä Helle sanoi, että hän joskus suuttuu. Mä en muista, milloin mä oon töissä hermostunut ees. Tai suuttuu siis. Että työelämä on niin kuin mukavaa. Että kotona menee hermota. Mutta ei töissä. Eikö niin? Tai mä olin yhdessä palaverissa, missä semmoinen 11-vuotias kaveri, se rupesi ryömimään täältä, niin kuin tuolien alta. Sitten se päästi tämmöistä kviik, kviik, kviik. Sitten kaikki aikuiset yrittää vaan niin kuin keskustella, ihan niin kuin mitään ei tapahtuisi lastenpsykiatriassa. Sitten mä sanoin, että hetkinen, että en mä voi tässä keskustella. Sitten mä menin siihen ja sanoin sille kaverille, että saanko mä sanoa sulle niin kuin kelle tahansa 11-vuotiaalle? Sitten se oli, että niin, että kun mä oon ruvennut vähän tykkää susta, niin saanko mä sanoa sulle vähän suorempaa? Että tuu nyt pois sieltä, että nämä muut pitää sua ihan ölmönä. Joo.
Kaveri istui koko loppusessio, oli ihan nätistä. Et kun mä sanon, että on elävänä, niin se tarkoittaa myös sitä, että mikä on tarkoituksen mukaista siinä hetkessä, eikö niin? Että hautajaisissa mä käyttäydyn eri lailla, kuin, eikö niin? Ja mä oon hyvin elävä siellä, kuin sitten jossain illanvietossa. Aika on kuulema. No niin, kiitos. Hyvä.